Vähän. I like. Ups. It. Mä tiedän mitä mä teen. Ota construct mootteja tohon. Pizza. Tohon. Ja. Mulla on nää 10. Vielä yksi. Jonka mä aion laittaa. Ja se on Ramparte 2. Ai. En tiedä miksi mä laitoin. Mulla on nyt 0 enää. Rampartit on aika huono. I don't. I don't like this. Kill the other team's Yeah. princess. Se. Kiitos. Joo, lyö sen sapassa. Älä tapa sitä. Mä haluan voittaa. Jee, nyt mä get rektaan. Noniin, mun Derekilläkin on 19. Onks nyt hyvä mieli? Joo, mulla ainakin. Vähän ota tästä näitä kamppeita, mitkä on spavnaillut. Oh my god. Ville yleensä laittaa ihan täyteen niitä monstereita. En ihan täyteen. No. Ei enää voi laittaakaan. No ei tässä paljon monstereita edes olekaan. No ei oo kyllä yhtään monstereita. Ei olekaan. Täällä ei oo. Oh my god. Ei. Paitsi nyt kuori, vähän sinne veteen tuimaa. Nope. Ei oo tulos. Ville. Ai! Patrick hoiti hommansa. Jos se rekuts. Joo. Oo. Noob. Toi on lucky shot. Mä tipuilen korkealta. Äiti! Misin mä aivan mun kullukuri? Matematiikan läksyt vielä. Mun bases. Kerään hyviä. Mä sain aika paljon nuolia. Voi. Sitten mennään kaikille. Onko lähinnä sitten? En laitetaan tosta. Mulla on aika paljon. Papapapaja. Päijä. Tosi paljon. Okei, mä. Ja paljon alkaa. Mä laittoin aika paljon. On se siinä. Mitä siellä on? Mitä sä hakkaat? Etkö sä kuollut?